Nyt kun on painoa ovis niin paljon, niin menee nuo stopparit aina hajalle. Tai ne kuluu vaan soikeeksi. Vaikka mitä tekee, niin. Mä yritän ton nyt saada korjattua. Näin netistä hyvän vinkin, niin lähdetään testaamaan, että toimiiko se. Toisella puolella on täysin sama ongelma. Mä oon noin molemmat tuonne kerran vaihtanut ja oli joku sen kuukauden hyvä ja sitten se oli taas huono. Se on ihan järkyttävä tuo ääni. Eikä noita lähdetään sitten seuraavaksi korjaamaan. En tiedä onnistuuko, mutta kokeillaan. No niin, elikkäs puntossa on ton näköinen systeemi. Mä tein tänne tommosen palasen alumiinista nyt ekan version, niin minkä mä hakkaan tänne. Tuonne noin. Mä tein semmosen, mikä justiin mahtuu. Niin tuon pitäisi estää se tuon stopparin sisäänpäin liike. Eikä se ei pitäisi naksua sitten enää. Toki se varmaan taas jossain vaiheessa voi väljistyä, mutta lähdetään nyt tämmöistä testaamaan. Ja netissä tosiaan oli ohje, että käyttää vaikka ihan poranterää, oikein paksusta poranterää tähän näin, mutta tässä on eri muotoinen tää systeemi, niin siinä ei tässä poranterä oikein onnistu. Pitäisi laittaa monta vierekkäin. Tosiaan tuommoinen sinne vaan hakataan seuraavaksi, niin katsotaan vaikuttaako siihen ääneen mitään. Tosiaan tuonne jotain vaseliinia tiettyjä ekaa. Lähdetään testaamaan. Nyt on alumiinipalanen hakattu sinne paikalleen vaseliinin kanssa. Sitten kokeillaan. Sehän toimii. Kyllä. Tehdään toinen puoli vielä. Sitten tämä puoli. Ja taas tämmönen samanlainen alumiinipala. Mä tein tohon tommoset pienet pyöristykset, niin uppoo vähän helpommin. Eikö sitä taas samalla lailla tuonne vaan ja se on tosiaan ihan tiukka tähän näin. Timmisovitus ja vähän niinku turhankin tiukka, niin joutuu vähän hakkaa vasaralla. No tosiaan tuon nyt tonne seuraavaksi. Eka tietty vähän vaseliinia. Niin katsotaan onnistuuko tämäkin yhtä hyvin. Toissakin puoli tehty. Tuon näköinen sitä tuli. Kokeillaan. Kyllä. Huomattavasti parempi. Ja tuntuu ovekin nyt paljon löysemmältä, kun ei naksu niin älyttömästi. Tämä näköjään ihan toimiva konsti. Tekee vielä kunnon metallista oikein nuo palat vielä, niin sitten on varmasti vielä parempi, kun
Nuo oli vaan alumiinia. Ne varmaan kuluu aika nopsasti. Saa nähdä. Mutta semmonen patentti. Ainakin näin alkuun toimii hyvin.